Ei oo. Ei oo, ei. Terve. Sunnuntai ja äitien päivä. Oikein hyvää sunnuntaita ja äitien päivää kaikille. Joo, ei oo misuva, ei. Sunnuntai aamu. Kaikki kissat oli ulkona, niin kuin on monena muunakin yönä ollut. On niin lämmintä. Ja hyvää ilma, niin ei ne oikein sisällä tähän viihty koko yötä sitten huuteloa siellä. Aamulla kun avasi oven, niin Virri ja Hilma tuli melkein heti, mutta Suva ei. Ei tullut Misu. Saunalta kävin kahtoa. Tuo ulommanen ovi ollut auki. Kävin kahtoa, että se ei ole jäänyt tuonne sisälle. Aitat on kahtunut. Nuo on kahtunut kaikki varastot. Ei tietoakaan. Todennäköisestihän tää on ihan turhaa tää huoli. Kyllä se vähän ruppee aina huolettamaan. Kuitenkin vasta kuukauden verran asuttu tässä pikkasen reilu. Uusi paikka. Ettei nyt vaan lähde yöllä sitten liian kauas. Kyllähän nyt varmaan osaa takaisin. Hyvää suuntavaihtoa kissalla on, mutta ettei lähde vaeltamaan entiseen asuinpaikkaan. Kuulinko me töitä? Käki. Käki kukkuu. Niin on. Ensimmäinen aamu. Nyt sitä rupes ujostuttamaan. Käki on kukkuu. Misu! Kyllä se vain käki on. Kurkataanko me tänne kärriin? Ei oo mitään. No. Jospa se ilmestyy. Ihan kohtuulliset yöunet sain. En tiedä ihan tarkalleen monelta kävin nukkumaan, kun pähkäämään semmonen vahinko, että nukahin. Todennäköisesti aika aikasi, ehkä ennen 8. Mutta ihan hyvät unet tuli, varmaan 6-7 tuntia. Aikasi kyllä heräsin, mutta aikasi kävin nukkumaankin. Nyt on niinku kolmas päivä sen leikkauksen jälkeen, kun poistettiin ne stimulaattorit. Ihan semmonen kohtuullinen tilanne. Kipiäähän ne on vielä, mutta onhan ne vielä pitkä aikaa. Varovasti kun hiippailu, niin ei tässä hätää päivää. Ei mitään. Muuta kuin, että Misu puuttuu vahvuudesta. Se on Misun lempipaikka tuo. Tuossa ikkunalla tuo koppero. Se nukkuu siinä aina ja päivällekin monesti makkoilla. Ei makkoilla nyt. Misu! Käki on kyllä herreillä. Ei minun huolettais yhtään, jos oltais tuolla entisellä asuinpaikalla. Tää on uusi paikka vielä. Ja joka aamu on kaikki heti tullut, kun on ove avannut. Tuolla ulkorakennuksessa olen nukkumassa. Oi vaan, no jospa se sieltä. Noniin, kahtokää. Kuka sieltä tullut? No Misu.
Misu, missä oot ollut? Missä olit? Iskä oli jo kovasti huolissaan. Oli. Yle. Laitanko te ruoka? Misu, tule. Tule. Laitanko te ruoka? Kurnau. Ilma. Missä Ilma? Siellä. Sovittaisiko Misu nyt silleen jatkossa, että aamulla niin kuin olisit hyvissä ajoin tähän takaisin. Niin. Iskä oli jo kovasti huolissaan. Et ollutkaan heti aamulla vastassa, niin kuin normaalisti. Nyt hurisuttaa niin paljon. Niin, että ihan mukavaa tulla kotiin niin. Hirmunen kehräys. Ja nälkäkin on hirmunen. Mihin se Hilma meni? Hilma! Onko Hilma syömään? Tosi meni. Kyllähän Hilma syömään. Niin. Olkaa tässä hyvää, nauttikaa terästä. Misu haluaisi vaihtaa jo jonkun kanssa. Hilmaa vaihdetaan. Meri siirtyi sinne. Aha, Hilma ei luopunutkaan maasta. Tulikin Mirrillä ja Misulla vaihto. Misu haluaisi selvästi vaihtaa vielä jonkun kanssa. No niin, vaan syön. Paluu alkuperäiselle kupille. Jaha, taas Misu haluu vaihtaa. Kunnon vaihtorulinssi. No, oli se hyvä, kun se Misu tuli. En tiedä, missä tässä oli. Taas. Eihän se nyt ole ollutkaan. No. Turhaan huolestuin. Kaikki koossa. Oli mukava, kun tuli takaisin kotiin. Elä tuolle lähe. Ei mitään. Vähän säikky on. Voi että tuo valmetti houkuttelisi. Houkuttelisi siellä. Joutuu nyt tuottelemaan. Valmetilla ajoa. Mitenkä ootte mieltä tuosta roskakatoksesta? Siitähän nyt puuttuu. Kattopellit on tuossa valmiiksi leikattu. Nämä nurkka- ja räystäslaavat. Ne minkä väriseksi minä sen maalan? Tuohan on punamulla maalattu, haalistunut kyllä. Pitäis maalata uudestaan. Talo on tuo värinen. Tähän ei tuota emallas ollenkaan.
laittaisi vaan ne laavat siihen ja tuonne mihin sen asemaa tuohon pihatien varten. Silleen vaan, se ei ole heinikossa, että se on ihan ilmassa maasta ja ilmavalla paikalla, eikä heinikko kasva eikä märänny tästä. Niin mennäänkö se harmaaksi nätisti tuosta vai mitä sille tapahtuu? Mitteikä ootte mieltä asiasta? Vai maalaanko sillä punamullalla? Tai eihän se nyt virallista punamultaa ole, vaan punamaali. Mikäs nyt oli nimeltä? Mutta niin sanottu punamultamaali. Lähdetään kahtomaan tätä, kun koko täällä nyt asumisen ajan on pyörinyt mielessä, että lähtee kahtomaan tätä, kun tästä pihasta lähdettiin aina ukin kanssa. Kalalle ukki oli kova kalamies, verkkoja piti ja katiskaa. Ja en muista ihan varmaksi, sillä oli semmosia Suzukin maastureita. Niitä vanhoja semmosia, millä oikeasti pääsee maastossa, niitä pieniä. No SJ410, olisikohan se ollut. Tai joku vastaava ja samuraakin taisi olla. Ja se aina aikas, kun lähti kalalle, niin tuosta pellon poikki. Vai kiertikö se tää autotalli? Se voi olla, että se ajoo tästä. Tästä kyllä ja sit tuo mehän laitan. Mitenkä paljon nää on muuttunut nää maisemat siitä? Siitä on nyt aikaa varmaan 30 vuotta. Yliki. Tukin kanssa käytiin kalalla. No en muista tarkalleen, mutta joskus se oli 80-luvun loppu, 90 alkuun, niin tässä joutui. Tästä se ajaa aina tästä pellonreunasta, tästä. Vai oikosko se tuolta, tuosta, tuonne kulmaan. Tässä meni semmonen niin sanottu kärripolku tässä reunassa. Tää oli lähinnä niin kuin sitä varten puita, polttopuita mehästä ja mielestäni oikas tästä kyllä autollakin tästä ihan suoraan. Tästä meni semmonen no poloku, traktori, poloku. Kuitenkin polkupyörillä tästä ajettiin tosi useasti ja tästä siinä oli pikkasen on muuttunut tääkin paikka. Onko se mennyt niin isojen kanteen tästä vasemmalta puolelta vai tästä oikealta puolelta? Mielestäni tässä suoraan edessä oli. Tää oli kokonaan nyt iso vanha kuusikko. Mutta on jäänyt semmoset muistikuvat, että tästä kyllä ajettiin sillä autollakin joskus on. Ei tästä nyt enää mitään polkua mene. Polkupyörillä ainakin vetästiin tästä aina. Lähettiin katiskoja kahtomaan. Maisema on muuttunut kerrassaan valtavasti. Ei kyllä tunnista enää. Siellä kuusikon läpi meni semmonen nätti. Missä oli pieniä kiviä ja pieniä kantoja, mitä väisteltiin sitten aina polkupyörillä. Se on hävinnyt kokoon jostain. Näitä maisema meni. Tästä tai tuolta. Tuossa on isoja haapoja. Tehän vanha nuokki on. Mie en tiedä miten vanha tuommoinen haapa on. Niin nopeasti se kasvaa. Valtavan kokoisia. Aivan valtavia haapoja. Tässä esimerkiksi tääkin. Etä ja yltä. Just. Yltää sormenpäät.
yhteen. Tää on itse asiassa täällä vielä isompi. Joo. Tässä ei varmaan. Joo, tässä ei yli. On se hävinnyt se polku. Vähän sen näköinen on, että se saattoi mennä tästä vähän kantojen vasemmalta puolelta ja sitten kurvata tuon. Mukavia muistia on kyllä. Muistaa tarkalleen sen kuusikon ja iso vanha kuusikko, missä meni semmonen karakterilevyinen ura. Joku iso muurahasta sää oli sinne matkalla. Ja talolta kun lähti, se oli pitkän matkaa pyyhkästi alamäkkeen päin. Nyt kun tässä ei muuta pysty tekemään, niin tuossa selkä hommeli jäljensä. Mukava käydä tämmösiä kahtelemassa, miten on paikat muuttuu. Ai että. Kyllä on sanottava tälleen reilun kuukauden asumisen jälkeen, niin tykkään kyllä erittäin paljon tästä paikasta. Aivan huippu homma. Kissakavereiden kanssa. Tietenkin teidän kanssa. Just semmonen paikka mitä niin. Missä niitä tykkään olla? Kahan taas nytkin ollaan tässä nurkilla näitä. Maakuoppakellari, onko ne pellit kestänyt sen? Ei sinne ole vaara kissojen puolta. On ne oikein hyvin sen. Oikein hyvin on pellet. Kyllä vain. Niin nyt sunnuntaa äitien päivä. Päästään ensi viikolla. Tehtäis ei oikein. Jos pitää lähteä. Ei oikein tehtää lähteä mihinkään sinne autollekaan ajamaan. Se on varmaan onnistuu kyllä. Tervekö ois, niin tuolla lähtee. Tuolla lähtee rumistelemaan. Kahtelemaan. Puita. Se on ku on tämmönen turraaja ja touhuja ja ei niinku malttaisi hetkeäkään olla paikallaan. Kyllä nää tullee vaikeita aikoja olemaan taas nää, kun ei saa tehdä oikein mitään. Siellä ollaankin kylvöhommissa. Näyttäis vähän semmoselta. Kylvökoneet perässä. Jyviä jemmaan piiloon. Tuohon kuulin aika mielenkiintoisen syyn, miksi tuossa on tuommoinen isompi reikä. Tässähän tuo vasemmalla on leiviuunin nuo pellit ja oikealla hellan pellit ja sitten tuo ilmanvaihto tuo ylhäällä oleva. Ja tuohon on tehty tuommoinen isompi reikä. Siinähän on tuommoinen samanlainen ritilikko ollut joka kohdassa aikaisemmin. Nyt kuulin minkä takia siihen on tehty tuommoinen reikä. Ukki oli kuulemma aikanaan niin tässä kun asustelivat, niin huomannut ja kuullut, että lintu visertää.
ja laulaa niinku sisällä. Se oli huomannut, että tuon ritilän takana on pikkulintu ja se ei pääse pois sieltä. Niin se oli tuohon varovasti rautasahanterällä tai jollain, varmaan rautasahanterällä, saanut pois noita ritiläitä tuosta, niin se lintu oli päässyt tulemaan sieltä pois. Se oli lentänyt tänne sisälle ja täältä sitten ulos. Niin ukki oli pelastanut linnun. Semmonen tarina on sillä rehjällä. Onpas on ollut. Se on tietysti tältä yläkautta sinne lentäneen. Ei oo saanut enää pohjaa. Täällä ropsauttikin pikkasen vettä. Ai tuo matto piti ottaa pois ennen kuin sattaa. Tuosta matoa hakkaa sitten liineiltä. No se kastu taas. Leppikset. Valtava jättileppis. Oho, en tiedä miten monta päivää tässä malttaa olla tekemättä jotta. Kyllä se pitäisi vaan malttaa. Äkkiä kostaa, tureppee tikit auki ja sitten ollaan piipaa, piipaa, piipaa. Pillit päällä sairaalassa. Ja oliko kivaa? No ei ollut. Sillehän siinä tullaan käymään. Elikkä ei tehdä mitään. Kyllä on väsynyttä kissaa. On väsynyttä kissaa. Koko yö on pitänyt olla rymyämässä ulkona. Olitteko euroviisuja juhlimassa Käärien kanssa? Ei tullut voittoa Suomeen. Maja Hilma. Hilma omassa mökissä. Ja Mirri. Ja Mirri. Ei. Kaikki kissat on ulkona yön, niin nyt väsyttää. Nyt väsyttää kissoja, niin. Tyi. Merkissä. Semmosta äitienpäivä sunnuntaita. Joo, kyllä tässä nyt oikeesti, kun niin kuin sanoin tuossa pihalla, kun käveltiin. Tässä on se reilun kuukauden asunut. Kyllä pitää sanoa, että tykkään. Eipä oo. Etkuu tarvinnut vääntää, kun etuu vettä sisälle. Ei todellakaan. Kyllähän se tälleen kesällä, mutta talvella se sitten näyttää. Kääntyy syksy. Puolelle räntäsatteet tulloo ja tuulet ja pakkaset ja lumituuskut. Sittenhän se näyttää vasta. Mikä se todellisuus on? Mutta enpä pelkää etukäteen sitäkään. Joo, eihän siinä niin varmaan pikkuset päivätirsat, jos tuossa yrittää ottaa. Kahteloa mitä sitä tekee. Telekkaria ei. Käyvän vielä kävelemässä. Ei uskalla pyörillä ajoa vielä kyllä ihan hetkeen kokeilla. Se pitäisi malttaa. Ja maltankin. Eihän siinä niin. Oikein hyvää sunnuntai jatkuvaa ja äitienpäivää kaikille ja erityisesti omalle äitille kanssa. Rakkaalle äitille oikein hyvää äitienpäivää. Ja kahdellahan tuossa varmaan ensi viikolla. Ei kun morjesta.